Hei, olen Paasikiviseuran puheenjohtaja Antti Rinne. Olemme yhdessä historian ja yhteiskuntaopin opettajien liiton kanssa tehneet videosarjan, jossa kuvataan ulko- ja turvallisuuspolitiikan asiantuntijoiden avulla erilaisia ilmiöitä. Tällä videolla pohditaan pohjoismaisen yhteistyön merkitystä Suomelle. Tänään puhutaan pohjoismaisesta yhteistyöstä ja haastateltavana on entinen pitkäaikainen ulkoministeri ja ensimmäisen kerran Pohjoismaisessa neuvostossa jo 1970 ollut Erkki Tuomioja. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot puhunut paljon historiasta ja Pohjoismaiden suhteista, niin voitko kertoa lyhyesti, millainen on Suomen suhde ollut muihin Pohjoismaihin historia-aikana? No, Suomi on ollut historiallisesti pikkuisen poikkeavassa asemassa, eli on vienyt oman aikansa ennen kuin meidät on tunnustettu ja itse olemme tunnistaneet itsemme pohjoismaalaisiksi, koska meillä ei ole tätä skandinaavista kielipohjaakaan, joka yhdistää muita Pohjoismaita. Mutta ja oikeastaan ennen 1300-lukua, jolloin me tulimme Ruotsin vallan alaisuuteen, olemme aika lailla epämääräisessä asemassa rajamaana ja sillä tavoin, että esimerkiksi viikinkiaikana suomalaisia saattoi pitää kuvata olosuhteista riippuen joko viikinkien uhreina tai viikinkeinä. Tämä on aika kiinnostava kulma. Sitten minkä takia Suomi siirtyi 1930-luvulla niin sanottuun pohjoismaiseen suuntaukseen ulkopolitiikassa? Se tapahtui oikeastaan sen jälkeen, kun muut vaihtoehdot olivat jääneet pois. Meillähän oli vallassa sisällissodan seurauksena tämä valkoisen Suomen saksalaissuuntaus, joka sitten Saksan romahtamisen myötä myöskin kokonaan romahtui ja Saksa poistui Suomesta. Sitten oli lyhyt aika tällainen englantilainen Suomi, jolloin nojasimme Englannin merivaltaan Itämerellä ja annoimme tukikohtia heille. Sen jälkeen sitten tuli tämä reunavaltiopolitiikka, Baltian maiden ja Puolan kanssa haettiin yhteistyötä, mutta sekin kaatui. Ja sitten seurasi tällainen luottamus Kansainliittoon, jonka jäseneksi mekin olimme 20-luvun alussa tulleet. Mutta oikeastaan sitten se pohjoismainen yhteistyö nousi vasta sitten 30-luvulla esiin Suomessa. Niin, että 35 hallitus antoi eduskunnalle tämän tiedonannon, joka hyväksyttiin ja sitten tästä pohjoismaisesta suuntauksesta tuli Suomen virallinen linja. Ja totta kai se oli edellyttänyt sitä, että esimerkiksi jännitteet Ahvenanmaan suhteen Ruotsin kanssa saatiin kiitos Kansainliiton myötävaikutukseen 20-luvun alussa jo poistettua päiväjärjestyksestä. Millainen rooli oli kansalaisjärjestöillä noihin aikoihin? Kyllä niillä aina on ollut merkittävä rooli ja pohjoismaisessa yhteistyössähän Pohjolan uuden yhdistykset, jotka perustettiin maailmansodan jälkeen muissa Pohjoismaissa ja Suomessa 1925, ovat jo pitkään vakiinnuttaneet asemansa. Ja totta kai suomalaisten ulkomaan matkat ensimmäisen kerran yleensä suuntautuivat Ruotsiin ja muihin Pohjoismaihin. Ja totta kai meillä oli siis kuitenkin 500 vuotta kestäneestä Ruotsin vallan ajasta erittäin pitkä kokemus yhteistyöstä ruotsalaisten kanssa. Ei ollut mitään Suomi-Ruotsia, me olimme osa Ruotsin valtakuntaa. Ja siinä sen perintönä meille jäi kuitenkin kaikki sekä uskonto että myöskin hallintojärjestelmä pitkälti. Ja kaikki jäivät samalle mallille. Oikeuslaitos, oikeusjärjestys oli sama kuin Ruotsissa ja tämä oli semmoinen luontainen pohja, joka säilyi koko Venäjän vallan ajan. No sitten Suomelle kävi ikävästi ja Suomi joutui sotaan. Millä tavalla Ruotsi auttoi esimerkiksi talvisodan aikana Suomea? No, Suomessahan oli kyllä talvisodan jälkeen jonkin verran katkeruutta siitä, että Ruotsi olisi pettänyt. Näinhän ei ollut. Ei ollut Ruotsi koskaan mitään pettänyt antamiaan sitoumuksia tai lupauksia. Suomalaisten odotukset ja toiveet ovat aina olleet vähän eri asia tietysti. Mutta Ruotsin tuki meille talvisodan aikana oli varsin ratkaisevaa. Ruotsi ei julistautunut puolueettomaksi. Se oli ei-sotaa käyvä maa, joka tarkoitti sitä, että Ruotsista ja Ruotsin kautta Suomi kykeni saamaan aseita, tukea. Saimme Ruotsista rahoitusta. Ruotsalaiset ottivat vastaan suomalaislapsia ja niin edelleen. Ja Suomessa taisteli 8000 ruotsalaista vapaaehtoista ja 1/3 Ruotsin ilmavoimista oli Lapin ilmapuolustuksesta vastaamassa. Millaista pohjoismainen yhteistyö on tänä päivänä?
No tänä päivänä se on tietysti oikeastaan sen kulta-aikaa mennyt ohitse, koska Pohjoismaat olivat edelläkävijöitä tällaisten kansalaisten avoimen Euroopan toteuttamisessa. Eli Pohjoismaat jo 50-luvulla sopivat passi- ja tullivapaudesta, sopivat yhteisistä työmarkkinoista, sopivat siitä, että Pohjoismaiden kansalaiset olivat oikeutettuja samaan sosiaaliturvaan kuin muiden Pohjoismaiden omat asukkaat. Ja sitten tuli vielä paikallis-kunnallisvaaleissa Pohjoismaissa äänioikeus muille Pohjoismaiden kansalaisille. No vasta nyt paljon myöhemmin ne ovat toteutuneet tuossa Euroopan unionin yhteistyötä, johon myöskin Norja ja Islanti osallistuvat etämaina. Ja se tarkoittaa sitä, että Pohjoismaat ovat olleet monessa suhteessa edelläkävijöitä. Mutta taloudellinen yhteistyö, meillähän oli tämä Nordec-hanke 70-luvun alussa, se kaatui, mutta se taloudellinen yhteistyö on tapahtunut jo osana laajempaa eurooppalaista yhdentymistä. Niin nyt on erilaisia yhteistyömalleja tietenkin EUn kanssa ja Naton kanssa, mutta minkä takia pohjoismainen yhteistyö on edelleen tärkeää? No ensinnäkin Pohjoismailla on siis niin paljon yhteistä ja yhteinen pohja. Ja Pohjoismaat tunnetaan tällaisena yhteisenä blokkina, ei sen vuoksi, että me niin itse olemme julistautuneet, vaan muut ovat havainnoineet, minkälaista on ollut kehitys Pohjoismaissa. Jo 30-luvulla alettiin ensimmäisen kerran puhua niin sanotusta pohjoismaisesta mallista, joka merkitsi sitä, että silloin noudatetulla talous- ja yhteiskuntapolitiikalla Pohjoismaat selvisivät pienemmin vaurioin suuresta lamakaudesta kuin muut Euroopan maat. Ja tämä pohjoismainen malli on perustunut aika paljon tietysti siihen, että on pidetty aina demokratiasta kiinni. 30-luvulla kaikki torjuimme autoritaariset liikkeet ja yritykset muuttaa valtiojärjestystä. Sitten olemme kyenneet luomaan sellaisen hyvinvointivaltion, joka on perustunut laaja-alaiseen sosiaaliturvaan ja ihmisten tasavertaisuuteen. Ja erityisesti Pohjoismaat ovat olleet kärjessä miesten ja naisten tasavertaisuuden toteuttajina. Emme ole edelleenkään täydellisiä, mutta olemme edelleen kärkimaita maailmassa. Ja ei ole mikään sattuma se, että kun on näitä kansainvälisiä kauneusvertailuja, joissa maat asetetaan järjestykseen sen mukaan, että mikä on mitenkä menestyneitä ne ovat opinto- ja koulutussaavutuksissaan tasa-arvon suhteen tai vaikkapa onnellisuuden suhteen, korruption vähäisyyden suhteen, hyvinvoinnin ja hallinnon tehokkuuden suhteen, niin yleensä kaikki 5 Pohjoismaita ovat kärkikymmenikössä. Meillä on siis tilanne kohtuullisen hyvä, mutta millä tavalla tämä voisi vielä kehittää tulevaisuudessa? No ehkä tämmöinen dramaattisia otsikoita saavuttava keräävä yhteistyö ei enää ole nyt asialistalla. Se on hyvinkin päivittäistä, jokapäiväistä, itsestään selvää. Me olemme osa samoja laajoja kansainvälisiä yhteistyöjärjestelmiä. 3 meistä on EU-jäseniä, mutta kaikki olemme myöskin mukana Euroopan yhteisessä talousalueessa ja nykyisin olemme kaikki myöskin NATO-maita. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ei ole niin kuin näiden asioiden suhteen niin kuin sellaista, mitä Pohjoismaat erikseen tekevät, mutta Pohjoismaat toimivat yhdessä ja harjoittavat yhteistyötä kaikissa näissä järjestöissä. Meillä on omia näkemyksiä ja me pystymme yhdessä vaikuttamaan paljon enemmän. Mutta se, mitä me täytyy tietysti tehdä on, että jokainen, joka matkustelee edelleenkin Pohjoismaiden kesken, huolimatta siitä, että meillä on nämä yhteiset työmarkkinat ja vapaudet ja ei kukaan kysy viisumia ja niin edelleen, on paljon niin sanottuja rajaesteitä, jotka hankaloittavat tällaista jokapäiväistä liikkumista ja työntekoa toisessa Pohjoismaassa. Niitä on koetettu poistaa ja poistettukin, mutta koko ajan ikään kuin se on tämmöistä Sisyfyksen työtä, että aina sitä myötä, kun vanhoja esteitä saadaan purettua, niin jostain putkataan jotain uusia esiin. Ja tämä on tietysti semmoista hyvin arkista työtä ja tämä on se, mitä Pohjoismaiden neuvostossa eniten tänä päivänä tehdään työskentelyä. Mikä sun henkilökohtaisesta mielestä on tärkeintä pohjoismaisessa yhteistyössä?
se on se luontainen yhteenkuuluvuus, se, että me niin kun ajattelemme asioita samalla lailla. Ja ihan tämmöisesti se ei ole poliittinen kysymys, mikään puoluesolidaarisuus. Totta kai puolueiden välillä on paljon pohjoismaista yhteistyötä, mutta me tunnemme, kun olemme kotoisaksi muissa Pohjoismaissa ja Pohjoismaiden kanssa. Ja kun varsinkin sitten, kun me olemme tekemisissä muun maailman kanssa, niin silloin korostuu juuri tämä, millä lailla meillä on niin kuin oma roolimme. Ja meihin kohdistuu myöskin odotuksia, koska me olemme näissä vertailuissa näin menestyneitä, niin meidän täytyy olla valmiita jakamaan sitä ikään kuin sitä kokemuksiamme. Ja ei meillä ole mitään salaisuuksia, jonka me haluaisimme pitää vain omanamme, vaan tietysti olemme valmiita ja tyytyväisiä siihen, jos muut näkevät jotain pohjoismaisessa yhteiskunnassa sellaista, mitä kannattaa ottaa käyttöön heilläkin. Hyvä Pohjoismaat. Kiitos Erkki Tuomioja. Kiitos.